Mä rakastan moderoida ja juontaa tapahtumia. Mä oon muutenkin sellainen tietonörtti, harrastan yleissivistystä. Mua kiinnostaa ala kun ala, aihe kun aihe. Kaikki jää mulle mieleen ja kaikki kiinnostaa ja sytyttää. Mutta paitsi että aihe ja asia on hallussa ja myös ohjakset välillä tiukasti, jotta ohjelma sujuisi, niin keskiössä on kuitenkin aina ihminen ja ihmisten välille luotava tunnelma ja vuorovaikutus. Ja sitä varten mä haluan olla siellä.